No niin, hyvää perjantaita, eli viikon loppua, ja se olisi sitten 19. päivä, ja lähdetään ruotimaan 19 luukkua, mitä sieltä 19 luukusta löytyy, ja se olisi sitten enää 5 yötä jouluun, kun tää saadaan raaputettua tässä tämä 19 luukku, niin lähdetään tästä raaputtamaan ja ruotimaan, mitä 19 luukusta tulee. Ai ai ai, ei tullut sitä, mitä mä ootin. Ois ees tullut joulupukin kuva, niin ei tullut kun... Oho, mulla on nyt 5 Suomen lippua. Jos mä saan vielä yhden Suomen lipun, niin mä saan tota... Eli jos mä saan noita Suomen lippuja 6, niin kuin tossa näkyy, niin mä saan 200, mä saan sillä 200 euroa. Voin saada 200, että se on ihan... Nyt kun täällä on yksi, mulla on täällä nytten niitä Suomen lippuja 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ja niitä tarvitaan 6, että saattaa tulla Suomen lippu, saanko mä 200 euroa vai saanko mä 20... Ei kun mulla puuttuu 2 enää noista 20 000, mutta jos mä saan tota... Joulukuusta mä en meinaa saada millään, että mä saan, voin saada 200 euroakin. Jos mä saan 200, niin se on aika hyvin se 200 euroakin. Et, joo, tämmönen. Hei, mutta kun oikein hyvää viikonloppua ja oikein hyvää joululomaa kaikille. Kaikille, kellä on semmoinen. Näihin kuvia tunnelmiin. Täältä. Tähän. Toivottavasti, jos tästä ei tuu mitään, toivottavasti tästä pelistä tulee joku voittosumma sitten. Mutta se oli sieltä, se oli sitten Suomen lippu tällä kertaa. Ja sillä saa sitten kohta, tosta kun näette, Suomen lippuja pitää olla 6. Ja niitä on 5 kappaletta. 1, 2, 3, 4. Ja tuolla on 5. Suomen lippu. 5 Suomen lippua, niitä pitää olla 6. Niin saattaa saada 200 euroa. Ja sekin on ihan hyvä summa, jos semmoisenkin saa. Mä en ole koskaan mitään arvoista isoa summaa voittanutkaan. Yleensä 5 euroa tai sitten en yhtään mitään. Näihin kuvia tunnelin täältä. Tähän.